näyttää siltä toiselta puolelta seinää niin kuin tavallaan katsottuna, että tässä on kuultu näistä sopimusasioista ja näin, niin kerro meille niitä pointteja. Sä et ehkä sellaisia sopimuksia niin laadikkaan, en tiedä, joudutko laatimaan? Joo, voin. Siis se on ihan mahdollista, mutta ei nyt hirveän usein. Mutta siis mähän on ollut, vähän kummat titteli ostaja, mutta siis just mietin sitä, että mä oon periaatteessa ollut ostaja tosi kauan. Että mulla on historiaa mainostoimistosta Suomessa ja ulkomailla 6-17 vuotta jotain. Revittiin koulun pelkit alun perin, mun graafinen suunnittelija, sitten musta tuli AD ja sitten pyörin tuolla tehnyt kaikenlaista luovaa suunnittelua ja kunnes sitten taas se arvomaailmaista ja niin sopinut mun pirtaan enää ja sitten mä lähdin menee ja onneksi lähdin. Ja toki siellä siis, kun on toisen leivissä, niin sitä voi myös ajatella, että se on mainossa niin design ja luovalla alalla koulu, koska nyt kouluja ei Suomessa ole, ja sellaisia, missä oppii markkinointia. Ja siinä mielessä se koulukäynti oli tosi tarpeellista, koska nyt käytän niitä niin oppeja niin vähän toisiin tarkoituksiin. Eli mulla olisi firma nimeltä Mondag, joka keskittyy yhteiskunnallisiin tekoihin, luoviin duuneja. Me tehdään jonkun verran mainontaa joskus kyllä tarvittaessa, mutta se voi oikeastaan mitä vaan. Se monesti se, mitä tehdään, niin me keskitytään siihen, että miten pystytään muuttamaan tämä maailma jotenkin aika kirkasotsaisestikin välillä, mutta toki tuntien bisneksen ja markkinan ja alkaa kehittämään konsepteja siihen suuntaan, että se voisi myös ostajalle jotenkin mielekästä. Tehdään siis just mainittiin äskeisessä Haaviston kampista nyt aika osittain, tällä hetkellä enää alussa vähän enemmän. Sitten design pääkaupunkivuosi työllistää liittyen ruokaan. Mä teen fillaria aika paljon pyöräkeskukseen, fillarit-brändäykseen liittyviä asioita. Sitten suomalaisen työliiton kanssa ollaan pohdittu vähän yrittäjyyttä, mä teen järjestöjen kanssa töitä, Hengitysliittoon, Venäpäivää, Helsingin kanssa itse tosi paljon, rakennusvirasto, kaupunkisuunnitteluvirasto. Ja kaikki ne oikeastaan tähtää siihen, että yritetään tehdä sellaisia asioita, mitä me saadaan tästä kaupungista, tästä maasta jotenkin fiksumpi paikka olla ja elää. Ja se oikeastaan, miksi mä nyt uskon tämmöisen niin markkinoinnin voimaa siinä mielessä, että vaikka mulla on itselläni aika vahva vapaaehtoistyötausta, niin järjestötausta, niin kyllä tämä niin maailma muuttuu kuitenkin rakenteiden ja sitä kautta, että ihmiset rupeaa saamaan palkkaa niistä hyvistä jutuista, mitä ne tekee. No sitten ostajan näkökulma taas tänä päivänä, niin mä työllistän aika paljon friikkuja. Ja tulen varmaan aina työllistämäänkin, koska se on musta aika järkevä tapa toimia, koska silloin saa just oikeanlaisen ihmisen, oikeanlaisen osaajan, joka on varmasti parempi kuin esimerkiksi minä tietyillä osa-alueilla. Mä yritän tehdä itse, mä pyydän siinä konseptissa, ehkä siinä luovassa ideassa, mahdollisimman nopeasti ottaisin lisävoimia ihmisiä mukaan. Näistä sopimusteknisistä asioista vielä, niin mä oon ihan ehdottomasti sitä mieltä, että nyt vaan niin kovaa noita isoja tulee vastaan. Että on nyt aika siis tökeröä meininkiä, mitä tällä hetkellä tapahtuu. Ja sellaista, mä ymmärrän, että se on tosi vaikeaa ja se ei ole mitenkään hirveän helppo kysymys. Mutta kyllä monissa tilanteissa sanotaan, että niinku, ainakin mua ostajana myös kiinnostaa sellainen, että tietysti mä voin briefata ja hakea jonkin tiettyyn duuniin ihmisiä. Se voi olla graafikko, aikuisensa tuottaja, se voi olla copywriteri, se voi olla näyttelijä, se voi olla kokki, se voi oikeastaan ihan mitä vaan. Mutta kyllä kiinnostaa myöskin sellainen, että sen lisäksi, että mä nyt itse kertoisin selkeästi, mitä on hakemassa, niin varsinkin se, että sieltä voisi tulla joku täysin oma näkemys, mitä haluaisi tehdä sen asian hyväksi. Tai joskus vaikka näinkin on tapahtunut, että on tullut yhteydenottoja ihmisiltä, yksittäisiltä tekijöiltä, jopa yrityksiltä, joilla on idea, että tarvitsisi sparrailua. Mulla voisi olla ehkä mahdollisesti kontaktia ihmisiä, lisää sparrausehdotuksia, miten niistä voisi oikeasti tehdä jotain, mitä toteutuu, ja jos niistä voisi saada duunia. Eli sellainen, nyt jos miettisi sitä, mä yritän miettiä, että mikä on tässä tärkein ominaisuus mun mielestä koko tässä niin kuin luovassa porukassa tällä hetkellä, niin olisi kyllä avoimuus. Eli se, miten tuolla nyt puhutaan tällä hetkellä kaupungille ja virastoille ja yrityksille, niin puhutaan kokonaan, varsinkin tämän vuoden aikana puhutaan VDC-vuodesta, niin yksi iso teema on avoimuus. Ja no, mitä se sitten tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että varsinkin luovilla ihmisillä me suojellaan näitä meidän idiksiä ihan todella niin kuin sitkeästi edelleen, vaikka me ehkä kaikista myöntäisikään. Mutta sellaista, että meillä on idea, niin heti vaan jakoon. Ja ihmisiin mukaan nämä ei ole suojelevaisia. Ne on pakko ottaa vastaan kritiikkiä ja kehitysehdotuksia, ja sitten tämä rupeaa toimimaan paremmin, koska Suomessa meillä ei niin kuin ihmiset, ei ne soittele toisilleensa, että nyt olisi kiva tavata tai jutella asioista, vaan se pitää olla aina joku syy. Pitää olla joku nimipaperi tai rahaa tai jotakin. Siis joku semmoinen syy, ja niitä syitä pitää aina joskus vähän keksiäkin, että tämä voisi toteutua.
Ja sen takia on tämmöinen tilanne, miksi täällä on nyt ihmisiä nyt tosi hyvä juttu, ja näyttäisi olla paljon enemmän, ja se voisi olla aika spontaaniakin välillä. Se ei välttämättä tarvitse mitään sen kummempaa syytä, kun vain pääsemaksu, että on yksi idea tiskiin, niin sitten se on jaossa, ja kaikki voisi miettiä, että tulee tästä mitään. Ja avoimuus varmaan on yksi sellainen, että jos niin kun on ajatuksia ja ideoita, mitä haluaa tehdä, niin ainakin mua kiinnostaa ja varmaan monia muitakin. Mutta sitten toinen on tietysti sellainen, niin kuin Satu sanoi tuossa äsken, että se, joka on myyntityötä tehnyt, niin kyllä mä ainakin arvostan sitä, kyllä mä teen sitä itsekin. Sitten mun myyntityö on sitä, että mä soittelen eri paikkoja, jos mulla on ajatus jostain duunista, jostain ideasta. Ja sitten sitä ehkä tulee töitä taas, että ei tule. Jos ei tule, niin mä ainakin opin jotakin, ihan varmasti. Ja sitten jos mulla joku soittelee, niin hemmetissä on hieno juttu. Ja ilman muuta se on tosi tärkeää tutustua ihmisiin. Joskus niistä ei tule mitään, mutta ei hirveän hukkaa heitettyä aikaa, jos joskus juttelee jostain asiasta. Eli mun mielestä se itse sen, meillähän se myyntisana on hirveän ruma sana monen mielestä, että se on jotenkin kahden rikollista touhua. Mutta eihän se ole mitään muuta kuin vaan kertoo itsestään, että mä osaan tällaisia asioita. Ja se on musta tärkeää, että pitää soittaa, ottaa yhteyttä reippaasti asioihin, mitä haluaa tehdä ja kenen kanssa haluaa tehdä. Ja myöskin se, että jos osaa vaikka kuvata tai osaa kirjoittaa tai kuvittaa tai näytellä, niin kannattaa katsella aika laveasti sitä osaamista, koska todennäköisesti sä oot luova ihminen. Se ottaa aika paljon muitakin asioita. Et se, että designeri ei ole vain designeri, vaan se voi keksiä ihan mitä vaan. Se voi olla siis, ja monesti tämän päivänä kun yrittäjiä miettii ja innovaatioita, niin siellä siis monen sosiaalisen innovaation takana voi olla vaikka kotiäiti. Siellä voi olla vaikka niin kuin ihminen, joka on täysin toisella alalla. Ei sillä oikeastaan merkitystä, vaan se, että jos sulla on ideoita, ajatuksia, niin kuin luovalla porukalla nyt on, niin kannattaa miettiä sen vähän sen omankin ammatillisen osaamisen yli. Ja sitten jos tuntuu siltä, että tarvitsee apua, niin aina voi soittaa ja varmasti sitä myös saa. Kerro vähän muutamista keisseistä, niin kuin sellaisia projektiesimerkkejä, että missä ne free-toimijoiden lukumäärät liikkuu, mitä sä oot pystynyt ottaa mukaan eri projekteihin, että niin kuin haitari tavallaan siinä, minkä tyyppisiä Joo, se on aika valtava se haitari. Siis, esimerkiksi sellaiset toimijat kuin Nenäpäivä, mitä nyt on tehnyt siis X-toimistoissa ja nykyisin myös omassa, niin siinä Yleisradio on isosti mukana ja Ylellä on hirveän niin iso porukka messissä, mutta ne ei ole taas niin kuin mun työllistämiä ihmisiä, mutta me tehdään yhtä lailla yhdessä töitä. Et siinä on ollut 2 muuta. Sitten siellä on paljon sellaisia projekteja lähteä, joissa esimerkiksi on muiseksi tuottaja ennen kuin me saadaan se homma kasaan ja sitten siinä saattaa olla esimerkiksi 5-6 ihmistä. Se on ihan laidasta. Paljon me teemme töitä ihan yksinkin. Esimerkiksi opetushommaa, tämän tyyppisiä asioita käyn puhumassa siellä täällä. Mietin ehkä jotain hyvin spesifiä, ehkä strategiatyyppisiä asioita. Mutta ei siinä oikein rajannut mitenkään, se voi olla jatkossakin aika laaja. Ja mikä on sellainen nouseva tarve? Oletko tunnistanut sellaista? Minkä tyyppiselle osaamiselle? Siis noin niin yleensä vaan mulla. Niin kuin sun toiminnan näkökulmasta. No tuohon ehkä vastaisin, niin kuin sä kysyt tuossa aikaisemmin kaikilta, että onko suhdanteet näkyy, niin no ei kyllä ole. Et se, siis jos mä tekisin vanhaa markkinaa ja vanhaa bisnestä, niin kuin mainostoimisto tällä hetkellä tekee, niin olisi varmasti. Mutta se, mitä tässä maassa, niin kun, tai siis Helsingissä tulee tapahtumaan väistämättä 2-3 vuoden sisään, on nimenomaan tämä vihreän markkinan nousu ja uusien ajatusten nousu, kaupunkikulttuurin kehittyminen. Helsinki on mieletön paikka tällä hetkellä, on tapahtunut tosi paljon 2 vuoden aikana. Ja koko tämä sektori, se on täysin tyhjä vielä ja sinne vaan tekemään ja ideoimaan, ajattelemaan. Ja kun siellä oli siis vanha business eli markkinointiporukat, aika monet suuret yritykset, mainostoimistot, viestintätoimistot, ne on kuitenkin siellä vanhalla puolella vielä. Ja jos sinne tekisi töitä, niin toki varmaan työtä olisi aika paljon niin kuin vähemmässä. Eli jos sanotaan, että mikä nyt olisi nouseva trendi, niin varmaan se. Ja varsinkin sellainen, että koska tämä osaaminen on vielä niin kuin aika alkuvaiheessaan niin kuin monellakin sektorilla, niin sinne kyllä kaivataan tekijöitä. Alkaako sun mielestä meillä täyttyä sellainen kriittinen massa näiden luovien alojen osaajien suhteen, että jos ajatellaan, että mistä tulee muutos niin kun
jonkun kaupungin alueella tai jossain keskittyy, että mistä lähtee sellainen uudistuminen ja muutos, niin sehän vaatii, ei kukaan yksin, ei kukaan kaksinkaan, se vaatii tietyn kriittisen massan, että tulee se käänne, niin onko sun mielestä ehkä meillä nyt sitten, alkaisiko vihdoin tuottamaan tämä meidän niin kuin valtava panostus luovien alojen koulutukseen, paljon kritisoitu sitä, että ihmiset joutuu kortistoon, kun ei ole pienet, kotimarkkinat on pienet, niin olisiko se nyt, alkaisiko olemaan se porukka, joka tekee niin kuin sen käänteen? No joo, ehkä, mutta siis kyllä mä nyt kritisoin sen koulutusta tässä kohtaa aika reippaasti. Et riippuen tietysti, miksi kouluttautuu, jos puhutaan luovien alojen koulutuksesta niin perinteisessä mielessä, niin kyllä me koulutaan ihmisiä liikaa yhteen ammattiin. Et sanotaan sellainen, että musta tulee valokuvaaja ja okei, siis on monenlaisia valokuvaa ja bisnes on iso ja on monenlaista osaamista muutenkin. Sellainen niin jatkuva kouluttautumisen malli olisi hirveän tärkeää. Ja se voi tapahtua työpaikassa, se voi tapahtua järjestöissä, se voi tapahtua kouluissa. Mutta eihän me koskaan ole valmiita yhtään mihinkään. Ja sellainen, tietysti aikoinaan, kun palkkasin paljon enemmän vielä niin kuin, ison toimiston leivissä kuvaajia, varsinkin ohjaajia, niin siellä tietysti oli siis olennaisen tärkeää oli se, että se ihminen antoi tai se kuvaaja antoi inputtia, tavallaan se toisen oman osaamassa isosti mukana sinne. Se oli hirveän tärkeää, mutta myöskin sellainen, että se oli nyt kiinni siinä ajassa ja siinä duunissa, mitä oltiin tekemässä. Ja tietysti koko kuvaajakenttä varsinkin niin keksi, varmaan varsinkin hyvin tietää, niin se niin kuin, minkälaisia duuneja kuvaajat tänä päivänä saa, niin se varmaan on aika paljon erilaisia töitä kuin aikaisemmin. Mutta se luova ajatteluhan on myös siellä, ja sitä mä nyt painottaisin, että sellainen, miten koulussa opiskellaan, niin pitäisi sitä avata sitä ajattelua, pitäisi jaksottaa sitä, pitäisi ehkä miettiä ihan omaltakin kannalta jokainen, ehkä sitä kautta, että se ei ole nyt tässä, kun koulut on käyty. Vastasin mä kysymyksen kriittisestä massasta, mutta se, että ehkä se, miten nyt tämä menee vähän sinänsä ohjelmapuhe liikaa koulutuksesta, mutta sanotaan niin, että se porukka, ketkä koulusta valmistuu, niin sielläkään ei ehkä uskota tällä hetkellä tarpeeksi siihen, että se oma osaaminen on ehkä aika paljon kovempaa kuin markkinoilla tällä hetkellä, koska ne on hyviä tyyppejä, ne on luovia ihmisiä, joilla on sitä vanhaa painolastia siitä, että miten tämä talous tässä maassa pyörii. Ehkä ne ovat huomattavasti valveutuneet. Ja nyt jos uskoa siihen, eikä mennä vaan muiden leipiin, vaan ruveta ehkä itse tekemään. Joo. Nyt voitaisiin mennä siihen hinnoitteluun, mistä mainitsin alussa, että mennään siihen niin kuin sen jälkeen, kun puheenvuorot on käyty. Kiitos Arto sulle tästä. Toki jos sinulla tulee vielä jotain mieleen, niin mitä haluat sanoa niin omasta toiminnasta ja näin, niin sano ihmeessä. Mutta lähdetään vaikka liikkeelle. Mä en tiedä, tehdäänkö huutoäänestys, halutaanko puhua euroista, euroon, niin kuin, halutaanko tuoda esiin, mitä työstä maksetaan, jotain haitareita. Tämä on ehkä sellainen, mikä moni kiinnostaa. Ja miten se pitäisi hinnoitella. Jos katsoo esimerkiksi Journalistiliiton ohjeistuksia, siellähän on aika selkeästi niin kuin, laitettu ne että miten pitäisi hinnoitella, mitä siinä pitäisi niin kuin tavallaan tavoitella, mutta sitten todellisuus taitaa olla se, että hyvin harva saavuttaa niin kuin sen tuntiliksan. Lähdetäänkö kevyemmällä liikkeelle? Miten pitäisi hinnoitella oma työ? Mitä siinä pitäisi huomioida? No siis mä oon siellä yrittäjäkurssilla tehnyt ihan semmoinen liiketoimintasuunnitelma, josta se oli ihan semmoista kalkulointia, josta näki sen, että siitä näki aika paljonkin, se on hirveän hyödyllistä, koska se on just semmoinen laskelma, jossa otetaan esimerkiksi nämä vuosilomat huomioon ja sitten kaikki kulut, kaikki mahdolliset kulut, niin siinä näkee se vähän, että esimerkiksi sen, että mitä se on sitten se lopullisesti se veronalainen tulo ja niin kuin kaikki. Et se on hirveän iso kuvio, että itse asiassa Journalistiliiton laskelma, niin ne on, mitenhän se, mä kerran katsoin sitä, että ne on niinku kuukaustasolla ne on suunnilleen se, mihin mäkin päädyin niissä omissa laskelmissa tai siinä liiketoimintasuunnitelmassa, mutta sitten vuositasolla se jotenkin heittää, että ne ei ota ihan kaikkea huomioon siinä, että se menee vähän yläkanttiin. Et se ei ole ihan niin yksinkertaista, että pitää tienata niinku
2 kertaa enemmän kuin kuukausipalkkainen tai jotain. Et se ei ole niin simppeli juttu. Mutta se ennen kaikkea just, että se pitäisi pystyä arvioimaan sillä tavalla, että siihen, mun mielestä se loman pitäminen on niinku se tärkeä juttu.